Hola, amigas y niños, yo no quiero tener todo este video, por este video hay una honesta de postpain. Yo, mon on, pitänyt tehdä tämän vlogi, mutta en mä oo tehnyt, mutta nyt olen taas tekemässä tännöstä, niin joo. Tänään tulee ensin liveitä, että ensin esityksenä ja koska niin et joo. Ei mene kauan, kun on toi live-ilta. Joo. Live-ilta tosiaan niin poispäin. Ja en niin mikään niin sanoin, mutta joo, sama. Joo. Kaikki taas on mennyt ja tänään tullut korjattamaan sänky, tai aina yritetään. Aina iloitan siihen, että pystyy korjaamaan. Mä oon sänkyjä. En tiedä miksi M15 luulin, että mä olisin leikannut hiukset, ei sille edes näytä. Mä olisin leikannut hiukset. Joo. Oi, vitsi. Joo. Tänään on paprikapannun kanssa peli-ilta. Kuulemma. No vitsit. Joo. Näin on nyt on sitten tehty. 4 vlogia tänään, koska tänään on 4 vlogipäivä, että joo. Sommaro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.